Jag är så rädd att det här kommer... Katukettu. Det kommer helt vittu mycket feedback av det här. Hei, come on. Då jag ropar katu, ropar ni kettu. Är det klart? Katu! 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 Katu, kettu, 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 katu, kettu. Come on! Onks jengi valmiina? Pistä mun kengät takas päälle, kato kielpeillä lähtääli unilääke. Peräkkeet kuvivoin metsi kirjoittaa niin, ja jos on jotain mies metsi tiedottaa siin. Skip, kaikki jotka ei oo pörtti, kaikki peikit te tuutte varu eteen. Sip, mut teet hunen niinku on Freud, kota trendejä muutteva omioi. Kyllä pääl kun mä kävelen kuil, ollaan päästy pitkä matka pelkkä jatkuvat kurit. Ei tää tuu itsestään, se tulee painon määräys, ja mä päätän ihan ite mitä liikkuu mun päässä. Tapaan näitä tyyppiä laittaa pokerin päälle, en halua muista päätös niin olkoon väille. Niinku enkelit ja pirut pääselee miten toimin. Päivä kun niitten omat jutut ei toimi. En muista niitten nimeä, koska ei tehnyt mitään vaikutusta. Mä laitan konnat kiinni, kun ei kestä samaa jaikutus. Mun white fix on muuttunut mustas. Nokkaa niitä silti vaikka pojat menis paskaksi. Pistää mut kengät takas päälle, kato ihan penkillä mä käärin unin lääke. Peräkkeet kun viivoin etsi kirjoittaa niin. Ja jos on jotain mielessä metsi tiedottaa siitä. Skip, kaikki jotka ei oo vörtti. Kaikki penkit te tuutte varu eteen. Sip, mut en unen niinku on Freudin. Kota trendejä muutteva kopioi. En mä jaksa mennä festaan. Äänet mun päässä mun tarpeeks on testaa. Päkistetty tarpeeks ei tarvitse toistaa. Kaiken paskan päätteeks mä vaadin toistaa. Tää on naittomuuden tragedia. Maailmaan hallitse ruukumedia. Suurin osa kärsimässä liikunnan puuteen. Osa niistä jaksuu edes toista. Vaate tuli, sä et sitä tajua. Muistutatko koronasta, kun sun ei löydy vapua. Koodatko tukettu leikku kerkeet, se on selkeet. Et lapotari muuta vähän neuvoi. Tyypit elää piiriä täällä, näitä ennen aina. Mut en ikin sitä missään nää. Elät leffa, joka perustuu vaan fiktioon. Silti mut en tiiä mis mun fiktioon. Pistää mut kengät takas päälle, takapihan penkillä mä käärin unilääke. Peräkkeet kun viivoi metsi kirjoittaa niin. Ja jos on jotain mielessä metsi tiedottaa niin. Kaikki jotka ei oo vörtti, kaikki penkit te tuutte varu eteen. Sip, teet huuden on Freud, ei tuta trendejä muutteva kopioi. Mikä täällä on meininki? Tuleeks jengi kettuille tänään? Man kan inte se skit från den där scenen. Nej. Ja, det är odottaren vet. Tyypit! Mites tää näin? Mennään suoraan asiaan. Pistä soimaan! Matti! Aloit kaikki laulaa. Onks sä nyt toi kanava mikä on mutella? Eikö siinä ole tyyliä ei mitään? Joo, tää on ykkönen. Valmiina? Kaikki laulaa mukana! Kolme, kaksi, viisi, mun frendit pistää koodiin. Pitäis mennä salille, mitä menee kuppiin. Pitäis mennä salille, mutta raattiin tukkii. Ja tutti, koska liittiin ja menos. Kesäillat tarapias hävennyt ja ukkoo. Kauppiksen matkailija takana vaan muuttamat maanantai maksut. Ja tullut pikku messiin. Tää on se verran, kun me arvien metsiin. Baby, saaks me nähdä tossa kanssa? Näytän ne nyt sitten kannan ruokakanssi. Hyppää mun kyytiin, mä näytän sulle kaiken. Laitoin nää vaatteet ja korut sua varten. Kysä romantiikka, mulla on leffa mun mieles. Herät huomen mun kieles. Paista sulle munat, laita mustikat sun puuroon. Kävi molla, kien sisään. Bernie White saattaa. Housukin muuten tuntis pakko olla asiaa. Hienostunut mies mun peituneena pääsee pelaamaan. 007 mut mun vasta täynnä tekoja.
sytyttää mun aamun. Kastelen ja hänen kunnes siltä tulee suoni. Hip-hopin kokki ja huomenna mun duuni. Vasta kiehuu ja peisut tuoksuu. Arabias toimitetta pepet kiiskessuu. Kasi jos on naista kun kävele sun ohi. Sukan ei voi te kaistaa jos sun on hobi. Kun mä meen, ei mä pysty pysäyttää. Mulla on meno täällä kunnes kyllä pidättää. Mut kuvattu sisäoves. Ei nyt ole kovin vähäistä sä juurat eksut pitäis olla metsä. Joku pitää pystyt saada hyvin käydessä. Joku turva pisse ja alla pyhäämään. Niin se vaan menee kun puhutaan bisneksestä. Everything is business, ain't shit personal. Älä ota ittees kun et oo tullut kapulaa. Hyppää tuusteena tikkaa. Nelospekki mestoi kun sun verta liikaa. Saks mun kysy mihin lakkaa? Huipulle muru, mut matka voidaan sahtaa. Vasta kiehuu ja peksut tuoksuu. Arabias toimitetaan meille pyriskessoon. Kasi jos on täystä kun kävele sun ohi. Sukan ei vaikka taistaa jos sun on hopi. Kun mä meen niin mä meen. Ei vaan pysty pysäyttää. Kunnes kyllä pidättää. Mä tulin tänne kettuille. Onks jengi ollut hyvä päivä tänään? Hyvät kennut! Tää ei oo vielä loppu, tää menee vielä eteenpäin. Tänään mennään tyhmäksekstiin! No niin. Tää vähän hengittää. Tää seuraava kappale merkitsee paljon mulle. Mä oon kirjoittanut sen mun tyttöystävästä. Shout out mun tyttöystävä. Love you. Tää biisin nimi on Kulta. Yeah, osaaks jengi sanat, hää? Vähemmän huutelua.